Sunnuntai-iltaa. Täällä sitä ollaan. Eihän tätä viikkoa videota tullut, mutta no eipä sillä niin väliä. Eipä sitä viikolla ole ollut, jos tässä nyt päivitellään, niin töissä. Sitten on ensiapukoulutukset kävi. Kaikkea tämmöstä, että ihan perusmeininkiä. Ja USA-paikassa on tykännyt kyllä olla, että nyt on ollut monipuolisia hommia, konehommia, on saanut koneella ajia, koneella tehdä. Ja kaikenlaista. Ja sitten sen päälle on vielä siinä on hyvä, että ne niinku maksaa. Riippuu vaan rahaa. Nää, että siinä on kyllä ero nyt, jos vierit tosi edellisen paikkaan. Että ei tarvi sen kummasemmin niitä miettiä. Ja. Tänne on nyt pihahommia jonkun verran tehnyt. Joutunut saatana noita, että pikkusen siistinyt. Tuollakin on niinku tuolla alueella tuolla alla, niin aika paljon on lehtiä. Niinpä nyt on tuossa nyt siistinyt vittu noita lehtiä ja muutenkin kaikkea paskoja tältä ja roskia siivonnut ja semmosia perusjuttuja. Ja nyt lehtiä nyt sen kummasemmin tarvit tuolta, että isompia ottanut, mutta pikkusen ruoho kasvoi, niin ruvetta sillä pientä leikkaavalla ajettavalla koneella niin huristelemaan tällä pihaamalla. Siellä on niin hirveet nämä alueet sitten, että kun on tosiaan kun tuonnekin lääniä on, kun se 1,5 hehtaaria, niin siinä saa huristella. Sittenhän se nähdään niin kuin todellisuus, se näkee hyvin, kun saa sen kopteri, kun voi ilmasta kuvata tätä aluetta. Niin sitten se näkyy sitten ajellaan, kato tuossa hyvän niin lennellä, kun oppii vähän lentämään, niin tuossa joen vielä tehdään semmoisen ylilentoja tuossa. Tuossa niin. Kunhan nyt asso sillä, että sitä nyt ajattelee, että ei tuonne vitun jokkeen, niin minun tuurillahan se tipahtaa tuonne vittu. Vittu olla varovainen alus, että missä se on, jossa puussahan se on tuolla Latvassa vittu kaupassa. No, leikkat siinä, katsellaan niitä sitten. Tuossa on sitten rillialueen tässä tuonne. Siellä on pöydät. Ja tuolla on tuommoinen musta, semmoista aato. Vanteesta tehty. Tuommoinen rilli. Tuo nyt toi mökiltä. Sitten on toinen tuommoinen. Minä kasasin tuon niinku tiilistä ja tuommoista harkosta. Ja pohjana on tuommoisia, niinku, tuommoisia mitä vitu laattoja nuo on. Minähän kun alakuvaiheessa, kun laitan Instagramiin kuvan tuosta, niin heti sillä ei noin, se pitää, ei ole hyviä rakennusmateriaaleja, ei. Niin se on kun tietäjät vittu, kun tietpä sinä mitä tahansa, niin saman tien joku vinissä jossa vittu, joku läski jostain yksiöstä huutta. Miten lämmitetään mökkiä, miten tehdään sitä ja miten tehdään tätä. Edelleen on sama vastaus mulle, että jos osaat paremmin tehdä, niin tervetuloa. Tervetuloa tekemään. Eihän sitä kun tullut, niin kuvalla. Minä kuvon sitten, kun joku tekee paremmin hommat. Oettaa teillä hommat, niin siinähän sitä suohan videota sitten. Mutta epäilen, että katsokke. Live-tilanne. Nyt siirrymme suoraan live-dokumentin pariin. Perkele tarkennan vituun kyrpää. No ei. Mitä vittua se nyt on? Tuliko saukko syömään kalaa? Tuli, katsokaa. Saukko tuli kalaa syömään tuonne. Tämä on luonnon ihme. Vittu kun tarkentaa huonokin nyt, kun heilut on paska. Niin on. Tämä on saukon ruoka. Ei millään tarkennut, kun ottaa tuohon ihan lähelle nyt. Tästähän puhui jo Himalajan Pertti aikanaan. Kannaksella, kun saukko perhe söi kaloja. Sammaleen päällä. Se oli hienoa aikaa. Kaktuksen Jouni on myös saukka-asiantuntija.
Remessuon Pertti kasvatti saukkoja jo 70-luvulla. Joo. Mahtava hetki. Mutta ei siinä mitään. Mihinkäs me jäättiin äsken? No en minä muista. Vittu ihan sama. No vielä ei oo kyllä... Vielä en oo rillannut, mutta tuskinpa tota nyt niin paljon... Tullaan varmaan rillatuokka, että... No kyllä sitä silloin tällä makkaroita jättää pihviä tullaan, juhannuksia tuolla. Mutta ei minä niin paljon yleensäkään rillalla, että... Silloin tälle. Mikä sillä Bruno on? Onko se saakko? Saakko se missä kalli? Mutta joo. Eikä tässä. MM-kisat. MM-kisat, jos ottaa tuohon vielä lyhyesti puhua, niin alkaa. Toukokuun 6. päivä, kun ne alkaa ensin. Sehän on Skoda-turuna semmonen alakuso, että syksyllä on se World Cup. Missä nyt tullut on miinuksena ne kaksi pituun sekajoukkuetta, että se USA-nuoret ja sitten on Eurooppa niin sekajoukku, kaksi sekajoukkuetta, semmoista nyt, mitkä nyt ei minusta kuulu sinne. Suomellahan on ensimmäinen peli just World Cupin sinne sitä USA-nuorisojoukkuetta vastaan. Elikkä oliko se, että se koostuu alle 23-vuotiaista vai mitenkä se meni? Vai onko se, niin alle, minun mielestä se on alle 23-vuotiaista. Yhdysvaltalaisen niin nuorista lupauksista. Se oli Suome. Suomellahan oli itse asiassa, kun minä muistan, minusta se oli kovaa lohko. Olko siinä Ruotsi, USA, kukaan muu, Venäjä, muistaakseni. Minä muistelin, että semmonen, se on se, ja olko Slovakia. Mutta joten se on, minun mielestä se oli kovaa, ja sehän on semmonen homma, että se ei tainnut ole, että siitähän pääsi jo kaksi parasta aina pudotuspelille, he lohkostuttaa. Mutta saattaa tulla kovat kinkerit. Mutta eipä tässä nyt taida jaksa enempää selittää. Olemme menossa jo 7 minuutin kohdalla. Mutta katsotaan. No huomenna saattaa tulla tuosta päivästä. Kahdeltahan minä lähden vasta, että... Mulle taas tuo kestotuote laittaa. Kuka mulle sponsoroi noita työvuotteita, niin laittaa kesätakin. Voi tulla kesätakista pikku video siinä aamupäivästä ehkä. Näin, mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin ja saukkomaisiin tunnelmiin täältä tähän.